minä tässä taas moi. Ei saisiks mä tuota lähimmän jäätelökioskin osoitteen tuolla Ounin pojassa? Joo, kyllä, juuri sieltä. Kiitti sulle. Moi moi. Reitit ja kartat kännykkääsi. Eniro 0100 numeropalvelusta. Terve. Hyvää iltaa. Good afton. Mitäs saisi olla? Virallinen voittorivi. Officiell Winstraden. Voittoja olisikin tarjolla Veikkauksen kenossa joka päivä aina ilta 8. R:n valmiskupongilla voit samalla myös osallistua mainion Ford Fiestan arvontaan. Sen teen, et jör jak. Evira tutkii ja valvoo, että Suomessa on turvallista syödä. Xylitolipastilleja. Kokeile uutuus. Caramel Mint. OBH Nordican Pro Sharpilla teroitat veitsesi nopeasti. Joustava hiontaratas teroittaa aina oikeassa kulmassa. Keittiösi veitset teräviksi. Patentoitu Pro Sharp. OBH Nordica. Designing good life. Yön upea. Kolmen illan varieteen pian kaupoissa. Ei se nouse. Melko reilua. DNA on. Everyone, everywhere, every single day. Do we all wonder what we're gonna be? Uusi Golden Cap Smooth. Pehmeäkin pehmeämpi maku. I'm gonna have my associate search you. No, Wyatt, you don't know what this is like. I tipped you off, and you're not in jail. I say, kill everybody. Martin Scorsese, The Departed. Elokuvateattereissa. Mitään ihmettä sitä tänään laittas. Monipuolista, herkullista, terveellistä pitäis olla, ja helppoa. Joista nyt jo todella kaipais vaihtelua. Tuoreita vihanneksia maalta. Aitoja makuja sipuleista. Hyviä uutisia sinulle, joka rakastaa tomaatteja. Uutta Knorr-tomaattikeittoa. Tai myös mascarpone-juustoa ja aurinkokuivattuja tomaatteja. Vai lämmitys ja keitto on valmis nautittavaksi. Vai myös muita herkullisia Knorr-makuvaihtoehtoja. Hanki Kanal Digital, niin show voi alkaa. Näet jääkiekon. Mun kanavuusurheilun 29 euroa kuussa. Katso kanal digital.fi. Paremmat ohjelmat. Saaren viesti X:llä. 1000 tekstaria, 1000 multimediaviestiä, rajaton data ja Nokian tehokas viestiväline nyt entistäkin edullisemmalla kuukausimaksulla. Tilaa heti 0303 9400 tai saunalahti.fi. Tätä ei kannata jättää väliin. Päättele, miksi tämä sarja on noussut maailmalla yhdeksi katsotuimmista. It's not a big deal. And you have a cute butt. Don't even tell me you're doing what I think you're doing. You and Alex? Varaudu suureen yllätykseen. I'm so sorry. Grain Anatomia. Nelosella keskiviikkona 9:00. I am Lolo Ferrari. Kuuluisan seksipommin järkyttävä elämä ja kuolema. Possibly. Murder.
4D tänään. Maailman suurimmat rinnat.